Myös Kings Housen puolesta ja kiitos Isä, että me kiitetään siitä, että sä oot Heimo ja Sirkku Tiihosen valinnut evankelistan virkaan täällä Suomessa. Ja kiitos Herra, että me saadaan siunata heidän palvelutyötä ja julistaa, että he tulee menemään ei ainoastaan läpi Suomen, vaan läpi Pohjoismaiden ja Euroopan. Ja Isä, me kiitetään siitä, että sä oot antanut palveluvirat apostolin, profeetan, evankelistan, paimenen ja opettajan virat. Ja me kiitetään Isä, että Suomessakin me saadaan ottaa vastaan toinen toisemme. Ja kiitos Isä, että sä vapautat evankelistojen kautta voitelua seurakunnalle. Kiitos Isä, että sä vapautat tänäänkin tässä opetuksessa Tiihosten kautta, jotka sä oot kutsunut evankelista virkaa, voitelua uskoville. Kiitos, että he saa olla valmistamassa uskovia palveluksen työhön, evankelioimaan. Ja kiitos Isä, että sä nostat Suomen uskovat. Kiitos, että vihollinen on sidottu uskovista. Me vapautetaan Suomessa Kristuksen seurakunta Jeesuksen nimessä ja veren kautta nousemaan ja olemaan kirkas tänä aikana. Kiitos, että sä annat meille voiman tänä aikana avata suumme heidän keskellään. Isä, että me saadaan julistaa sun poikaasi Jeesusta Kristusta tässä kansassa. Ja kiitos Herra, että sä pelastat sieluja jokaisen kautta. Kiitos Isä, että ne leiviskät, jotka sä oot Herra Jeesus antanut uskoville Suomessa, että niillä aletaan asioimaan. Ja jokainen, jolla on kutsu evankelioimaan tänä päivänä Jeesuksen nimessä, vapautukoon ottamaan vastaan voiteluja kutsun sulta ja lähtemään rohkeasti. Kiitos, että pelon henki on sidottu ja sä oot antanut meille rohkeuden hengen. Ja kiitos, että se myöskin saa vapautua uskovissa Suomessa ja me saadaan nähdä täällä herätys. Ole ylistetty Isä Jeesuksen nimessä. Aamen, aamen, halleluja. Aamen, halleluja. Aamen, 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 halleluja. Aamen, tervetuloa Sirkku ja Heimo. Kiitos. Sirkku aloittaa. Käyttää tätä toista mikkiä, pitääkö paikkaa? Halleluja! Onko se päällä? On tää päällä. Se on. Tää on päällä. Tää on päällä. Joo. Ei kyllä ole. Ei kuulosta. Se menee suoraan tän. Noni, okei, mahtavaa. Halleluja! On valtavaa saada olla uskova Suomessa tänään. Amen. Amen. Tämä on etuoikeus saada kantaa Jumalan evankeliumin voimaa ja tulta tässä maassa, tässä ajassa. Halleluja. Meillä on suuri ilo saada olla täällä tänään teidän kanssa. Ja mä haluan ihan lyhyesti ensin esitellä meidät ja sen jälkeen Heimo tulee puhumaan meille vähän aikaa Jumalan tulesta. Ja sitten mä tuun konkreettisesti käymään läpi evankeliointi koulutukseen ja sen jälkeen me lähdetään yhdessä tuonne kadulle julistaa evankeliumia. Amen. Tästä tulee aivan mahtava iltapäivä ja mahtavaa, että sä oot tullut tänne. Että sä oot tullut tänne. Tiedättekö, Herra tekee sitä tänä päivänä Suomessa, että hän on nostamassa sielujen voittajia. Ja me valmistuttiin vähän yli vuosi sitten Tampasta, Floridasta, raamattukoulusta. Käytiin 3-vuotinen raamattukoulu ja kysyttiin Herralta, että mikä on se aika, kun Herra sä haluat, että me astutaan palvelutyöhön. Ja Jumala sanoi meille silloin kesällä, heinäkuussa, että kun te tulette Suomeen elokuussa, te perustatte palvelutyön, joka koskettaa kansakuntia. Ja niin me tultiin Suomeen ja perustettiin palvelutyö nimeltä Nations Calling. Kansakunnat kutsuu, koska se huuto, mikä me kuultiin meidän hengessä, oli se, kuinka kansakunnat huutaa pelastusta. Ja kuinka kristikansa ympäri maailmaa janoaa Jumalan pyhää henkeä ja tulta. Ja Herra on tekemässä sitä, että hän on vapauttamassa evankeliuminsa uudella tavalla Suomessa ja Euroopassa. Ja mä iloitsen siitä, mitä Jumala tekee seurakunnassa Suomessa. Mä kiitän Herraa siitä, että hän on nostamassa seurakuntansa Suomessa. Hän on nostamassa äänen seurakunnasta Suomessa. Ja mitä tahansa meidän niin kuin tässä maallisessa yhteiskunnassa tapahtuu, niin se valo, joka meistä loistaa, niin pimeys ei ole saanut sitä valtaansa. Amen. Pimeys ei ole voittanut sitä valoa, joka Jumala on antanut seurakunnalleen. Koska Jumala on itse asettanut seurakuntansa ja helvetin portit
ei sitä voita. Amen. Amen. Ja meillä on se usko. Meillä on se usko Herralta, että hän tulee myös tekemään Suomesta vanhurskaan kansakunnan. Hän tulee käyttämään Suomea muiden kansakuntien pelastukseksi ja myös hän tulee ratkaisemaan kansakuntien kohtaloita meidän Suomen kautta. Uskotko sen? Amen. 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 Hallelujaa. Ja todellakin se näky ja tuli, joka meidän sydämessä palaa, on se, että seurakunta voisi, jokainen seurakunnan jäsen voisi olla mobilisoitu evankeliointiin. Jokainen meistä on todistaja. Amen. Se, mitä sun elämässä on tapahtunut, on yliluonnollista. Sä oot saanut vastaanottaa Jeesuksen. Ja kun sä otit vastaan Jeesuksen, sä otit myös vastaan sovituksen viran. Ja jokaiselle meillä on uskottu se virka, sovituksen sana, ja me saadaan juosta sen kanssa. Ja se on yliluonnollinen tehtävä. Me ei tehdä siitä omassa voimassa, vaan Jumala voitelee ja varustaa meidät. Amen. Henkensä kautta julistamaan evankeliumia, joka on Jumalan voima pelastukseen. Amen. Joten sä voit ihan niin kuin ottaa semmoisen mukavan asennon täällä nyt, ja sä voit ajatella, että tämä ei olekaan musta kyse. Amen. Ei olekaan mun henkilökohtaisesta kyvystä tai kommunikaatiotaidosta, mistään sellaisesta kyse, vaan on kyse Jumalan evankeliumista, joka on voima pelastukseen jokaiselle, joka uskoo. Amen. Ja mä haluan antaa ihan kohta Heimolle nyt puheenvuoron, hän saa jatkaa, mutta rukoillaan vielä tämän iltapäivän puolesta tässä yhdessä ja nostetaan kätemme Herralle. Halleluja! Herra, me kiitetään siitä, että sinä olet Herra pelastaja. Me kiitetään Jeesus, että sinun nimi on annettu jokaiselle ihmiselle pelastukseksi. Ja mä kiitän siitä, että sun nimi on korkeampi kaikkia muita nimiä. Ja sinun nimessä jokaisen polven ja jokaisen kielen, jokainen kieli tulee tunnustamaan ja polvi tulee polvistumaan sinun nimesi edessä, Jeesus, ja tunnustamaan, että sinä olet Herra. Ja me kiitetään, Herra, siitä, että sun pyhä henki tuli maan päälle. Ja sun tulesi lankesi seurakunnan päälle. Ja niin se tekee yhä tänä päivänä, Herra. Sinä annat pyhän henkesi kautta voiman meille olla todistajia. Mä kiitän, Herra, siitä, että tämä on sinun työ. Ja me saadaan olla tyhjiä astioita. Me saadaan, Herra, antautua sinulle tänä iltapäivänä. Ja sanoa, Herra, sinulle puhalla, Herra, tämän paikan läpi. Puhalla, Herra, meidän elämän läpi tänä iltapäivänä, Herra. Älä anna meidän koskaan enää olla samoja, Herra, tämän iltapäivän jälkeen. Kiitos, Herra, että sun henkesi muuttaa meidät. Mä kiitän, Herra, että sun tulesi, Herra, muuttaa meidät tänään. Ja mä kiitän, Herra, että sun tuli saa langeta täällä, Herra. Sun elämän veden virrat saa virrata tämän paikan läpi. Ja me annetaan sinulle tämä iltapäivä, pyhä henki. Tee, mitä sinä tahdot meissä. Synnytä meissä näky, Herra, ikuisuudesta tänään. Polta meidän sisimpään näky sieluista tänään, Herra. Kiitos, Jeesus, että sä teet nopean työn Suomessa. Kiitos, Herra, että sä vapautat evankeliumin Suomessa. Ja evankeliumi saa mennä kaikkialle meidän maassa, eduskunnasta, nuorten, vanhojen, vanhuksien luokse, eri tämmöisiin bisnesten, kaikkien niin kuin koulutus, kaikki päiväkodit, mitä ikinä, Herra, sinä lähetät evankeliumisi uudelleen. Kiitos, Jeesus, siitä voimasta, jonka sä oot kätkenyt evankeliumia. Herra, mä kiitän, että me saadaan olla vapauttamassa se Suomessa Jeesuksen nimessä. Me annetaan sinulle kaikki kunnia siitä, mitä sinä teet täällä tänään Jeesuksen nimessä. Amen. Mun sana, Herra sanoo.
Aamen. Herra sanoi, että totisesti minä olen teidät kutsunut ja lähettänyt. Ja Herra sanoi, että teille tulee aukeamaan kaikkien kirkkokuntien, seurakuntien ovet Suomessa. Sillä Herra sanoi, että mä olen teidän lähettänyt ja mä olen antanut ja annan teistä todistuksen. Ja te tulette menemään läpi seurakuntien Suomessa. Sillä mä totisesti tahdon sytyttää tuleni Suomen seurakunnissa. Sillä minä en ole hyljännyt kansani tässä maassa. Enkä minä ole hyljännyt teidän kansanne tässä maassa. Vaan minä olen sytyttävä tuleni ja te olette menevä tulisoihtujen kanssa, jotka mä olen teidän sydäminen ja käsinne antanut. Ja te menette ja te murskaatte ne väärän identiteetin saviruukut uskovista, että ne heittää niin kuin Gideon sen väärän identiteetin murskaksi ja nostavat sen oikean kätensä tulisoidun kanssa. Te lähdette rohkaisemaan heitä siihen ja minun kansani nousee ja lähtee. Ja minä, se tuli, jota minä olen tullut sytyttämään, niin kuin minä olen odottanut, että se on leviäisi tässä maassa. Sillä tämän maan minä olen kutsunut levittämään sitä Pohjoismaihin ja Eurooppaan. Ja minun tuleni on leviävä tässä maassa. Te olette vieväsin ja se leviää. Ja minä puhun paimenille ja minä avaan paimenen sydämet ottamaan teidät vastaan. He avaavat ovensa teille ja sanovat, tulkaa. Tulkaa sen tulen kanssa, jonka Herra on teille antanut. Tulkaa ja sytyttäkää minun seurakuntani. Sillä minä tahdon, että me lähdemme ulos. Me lähdemme voittamaan sieluja. Ja te olette se apu, jota me tarvitsemme. Amen. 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 Kiitos Jeesus. Halleluja. Kiitos Jeesus tästä sanasta. Halleluja. Jeesus, lähetä sun elävän veden virrat tänään. Lähetä Herra sun elävän veden virrat tähän maahan, Herra. Tulvikoon Herra. Tulvikoon Herra. Herra, tulvikoon se joki. Oo, se Herran virta, joka vuotaa sinun valtaistuin salistasi, Herra. Vuotakoon, tulvikoon se ylitse tässä maassa, Herra. Herra, tulkoon kaikkien tunnettavaksi, että sinä olet Herra, Jeesus, meidän Jumalamme. Väkevä, väkevä Jumala, väkevä sodassa. Oo, kiitos Pyhä Henki, että sinä olet väkevä tuulispää, Herra. Ja sinä tulet muuttamaan ja murtamaan Suomen maan kaiken niin kuin uskonnon ja niin kuin lakihenkisyyden ja masennuksen vallasta Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra sun tulesta, sun tulen aikakausi on nyt. Kiitos Pyhä Henki. Julistetaan, että sun tulen aikakausi on nyt Jeesuksen nimessä. Herra, tulkoon sun valtakuntas, Herra. Tapahtukoon sun valtakuntas meidän keskellämme tänään. Jeesuksen pyhässä nimessä. Aamen. Hallelujaa. Nosta kätesi ja äänesi ja huuda hallelujaa. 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 Herran kuningas. Herran kuningas. Hän on Jumalien Jumala. Hallelujaa. Halleluja, halleluja, Jumalien Jumala. Amen. Tiedätkö, minkä se tekee sinusta? Halleluja, hän on Herrojen Herra. Halleluja. Tiedätkö, Raamattu sanoi, että minkä, niin kuin, minkä suuren armon Jumala on antanut meidän osaksemme, että meitä kutsutaan Jumalan lapsiksi. Hän kutsuu sinua Jumalan lapseksi, joita me olemmekin, halleluja. Sinä olet Jumalan lapsi. Amen. Jumalan lapsi. Jumalan perillinen. Ymmärrätkö sinä, kuka sinä olet? Halleluja. Tiedätkö, kun sä istutat omenapuun siemenestä, niin teikö siitä ei tule luumupuuta, siitä ei tule persikkapuuta. Eli me ollaan saatu syntyä Jumalan pyhästä sanasta, halleluja. Jumala sana synnyttää kaltaistaan hedelmää, kaltaistaan jälkikasvua, halleluja. Oi Herra Jeesus, avaa meidän silmät tänään näkemään, kuka sinä olet. Avaa meidän silmät näkemään, keitä me olemme sinussa, Herra Jeesus. Ja sinä, Jumalan pyhä, sinä, Herra Jeesus Kristus, sinä asut meissä. Ja sinä olet kutsunut meidät viemään ilosanomaa kaikille kansoille, kaikille luoduille. Ja Herra, tekemään niistä sinun opetuslapsiasi. Jeesus, mä kiitän siitä, että sinä lupasit, että kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman.
Te tulette olemaan minun todistajani. Mä kiitän siitä, että se sama lupaus on voimassa vielä 2000 vuotta myöhemmin, Herra. Kiitän siitä, että sinun pyhä henkesi, sinä, jos te kaikki, jotka täällä on saaneet pyhän hengen, niin sinä asut heissä. Ja jos joku ei vielä sanonut pyhä henkeä, niin sä voit tänään, Herra, kastaa hänet pyhällä hengellä ja tulella. Ja hän on voiteleva sinut tänään julistamaan evankeliumia, ilosanomaa. Kiitos, Herra Jeesus. Kiitos, Herra Jeesus. Kunnia sinulle, Herra. Hallelujaa. Onko sä iloinen tänään? Kuinka moni on iloinen tänään? Hallelujaa. Hallelujaa. Tiedätkö, meillä ei ole mitään hävettävää. Amen. Sinulla ei ole mitään hävettävää. Tiedätkö, evankeliumi on hyvä uutinen. Evankeliumi on ilosanoma. Hallelujaa. Tiedätkö, se on maailman paras sanoma. Se on niin hyvä uutinen, että me ei voida olla hiljaa, vaan meidän on, niin kuin, me emme voi olla puhumatta, niin kuin Paavali sanoi, me emme voi olla puhumatta, vaan hetkellä oliko se Pietari, en muista, joka tapauksessa, me ei voida olla puhumatta siitä, mitä meidän silmämme ovat nähneet ja mitä meidän korvamme ovat kuulleet. Me ei voida olla puhumatta. Tiedättekö, Kalle Lehtinen on sanonut näin, tämä ei varmaan ole hänen oma mutta sanontansa, mutta hän on lainannut tätä ja hän on sanonut näin, että an impression without an expression leads to depression. Eli tämmöinen vaikutelma ja kokemus ilman ilmaisua johtaa sinut masennukseen. Jos sinä olet saanut maistaa, että meidän Herramme on hyvä, mutta jos sinä et pääse jakamaan sitä, jos sä niin kun jäät sinne, niin kun, sinne niin kun orjuuden alle ja sen niin kun pelon alle, ja sä et niin kun anna niin kun sen valon loistaa sun kauttasi, niin se tulee johtamaan sinut masennukseen. Mä tiedän tämän omasta kokemuksesta mun elämästä. Mä oon saanut Herran armosta olla kokea masennuksen. Mä tiedän, mitä se on. Ja se on, masennus on kauhea asia. Ja Herra on nostanut mut sieltä masennuksen keskeltä, hänen voimansa kautta. Halleluja. Ja mä kiitän Jeesusta siitä, että meillä on ilo sanoma. Meillä ei ole mikään masennuksen sanoma. Meillä on aika oppia, että meillä on hyvä uutinen. Meillä on ilo sanoma tälle maailmalle. Halleluja. Se on ilo sanoma. Oi Herra Jeesus. Oi Herra Jeesus. Tule pyhä henki. Tule kuin suuri tuulispää, Herra, tänään meidän keskelle. Tule pyhä henki. Puhalla, Herra. Puhalla, Herra Jeesus. Puhalla, Herra Jeesus. Puhalla. Ora shendura bakendo. Ora shandura baba. Restoration. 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 Hamashia. Oh restoration. Gorande samba. Oh shimbarabasando. Herra, sinä olit voideltu. Sinut on voideltu. Sinut oli voideltu julistamaan ilosanomaa, Herra. Sinut oli voideltu julistamaan ilosanomaa kaikille köyhille, kaikille nöyrille, Herra. Herra, kaikille, jotka ottivat sinut vastaan, Herra. Sinut oli voideltu julistamaan ilosanomaa, Herra. Herra, sinut oli voideltu myös julistamaan evankeliumia, Herra, avaamaan sokeiden silmät ja kuurojen korvat. Ja sinut oli myös voidotu parantamaan särkyneet sydämet. Halleluja. Me kiitämme, Herra, että sinä voideltu, sinä asut meissä tänään, Herra. Ja kiitos, että sinä voitelet meitä, Herra Jeesus, tänäänkin pyhällä hengellä ja tulellasi. Halleluja. Tiedätkö, me tarvitaan opetusta, okei, mutta vielä enemmän me tarvitaan ilmestystä. Me tarvitsemme ilmestystä. Ja mä rukoilen sitä, että mitä ikinä mä tunkin tänne opettamaan, että sä voisit saada ilmestyksen, että Herra avaisi sinun hengelliset silmäsi näkemään, kuka sinä olet Jeesuksessa Kristuksessa. Mikä on se leveys, mikä on se korkeus, mikä on se syvyys Jumalan lapsina.
Halleluja. Ja mä en tiedä niin kuin koradabassendo robukushi grande. Oh halleluja. Ja se lupaus apostolien teot 1:8. Että kun minun pyhä henkeni tulee teihin, niin te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todistajani. Jerusalemissa, Juudeassa, Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Tämä on se ilmestys, jonka te tarvitsette. Että hän on antanut teille voiman ja hän on antava teille voimansa. Ja se on se, mitä mä rukoilen tänään. Kaikista eniten, Herra Jeesus, että sä kastat tänään, Herra, meidät sinun pyhällä hengelläsi ja tulellasi, Herra. Ja valtuutat meidät, Herra, viemään eteenpäin sinun ilosanomasi. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä ja veressä. Olkaa siunattuja. Halleluja. Katsotaan, mihin Herra johtaa. Halleluja. Halleluja. Pyhä Henki, tee Herra Jeesus, mitä ikinä sinä haluat tänään, Herra. Herra, me emme voi mitään tehdä. Ilman sinua, Herra, minä en voi mitään tehdä, Herra. Mutta Pyhä Henki, mä haluan sanoa sinulle, että mä annan sinulle nyt kaiken vallan. Mä annan sinulle kaiken vallan, Herra, nyt käyttää itsessäni, käyttää minua, käyttää minun suutani, minun huuliani, minun sydäntäni, minun käsiäni, minun jalkojani, minun auktoriteettiani. Herra, käytä mitä vaan ikinä sinä haluat. Ja tule, Pyhä Henki, puhalla tänään tähän saliin. Ja tee meille eläväksi, kuka sinä olet. Herra Jeesus. Halleluja. Halleluja. Kiitos, Herra Jeesus. Mä haluan puhua vähän aikaa teille niin kuin ristin saarnan hullutuksesta. Ja mennään tuonne, käännetään korintolaiskirjeen 1 lukuun. Mä tuun puhumaan, rukoillaan Pyhän Hengen tuulta sulle tänään, mutta mä ihan lyhyesti tässä jaan tästä. Että Paavalin 1 kirja korintolaisten ja luku 1 ja 18 eteenpäin. Sillä sana rististä on hullutus niille, jotka kadotukseen joutuvat, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Onhan kirjoitettu, minä hävitän viisasten viisauden ja ymmärtäväisten ymmärryksen ja minä teen mitättömäksi. Missä ovat viisaat, missä kirjanoppineet, missä tämän maailman älyniekat? Eikö Jumala ole tehnyt maailman viisautta hullutukseksi? Sillä kun Jumalan viisaudesta maailma ei oppinut, viisauden avulla tuntemaan Jumalaa, niin Jumala näki hyväksi saarnattamansa hullutuksen kautta pelastaa ne, jotka uskovat. Koskapa juutalaiset vaativat tunnustekoja ja kreikkalaiset etsivät viisautta. Me taas saarnamme ristinnaulittua Kristusta, joka on juutalaiselle pahennus ja pakanoille hullutus. Mutta joka niille, jotka ovat kutsutut, olkootpa juutalaisia tai kreikkalaisia, on Kristus Jumalan voima ja Jumalan viisaus. Halleluja, halleluja. Jumalan voima ja Jumalan viisaus. Sillä Jumalan hulluus on viisaampi kuin ihmiset, ja Jumalan heikkous on väkevämpi kuin ihmiset. Sillä katsokaa, veljet, omaa kutsumistanne, ei montaa inhimillisesti viisasta, ei montaa mahtavaa, ei montaa jalosukuista, vaan sen, mikä on hullutusta maailmalle, sen Jumala valitsi, saattaaksensa viisaat häpeään, ja sen, mikä on heikkoa maailmassa, sen Jumala valitsi, saattaaksensa sen, mikä väkevää on häpeään. Ja sen, mikä maailmassa on halpasukuista ja halveksittua, sen Jumala valitsi. Sen, joka ei mitään ole, tehdäkseen sen mitättömäksi sen, joka jotakin on, ettei mikään liha voisi kelskata Jumalan edessä. Mutta hänestä on teidän olemisenne Kristuksessa Jeesuksessa, joka on tullut meille viisaudeksi Jumalalta ja vanhurskaudeksi ja pyhitykseksi ja lunastukseksi. Että kävisi niin kuin kirjoitettu on, joko kerskaa sen kerskauksena, olkoon Herra. Halleluja. Jumalan viisaus ja tämän maailman viisaus on kaksi ihan eri asiaa. Ja tiedätkö, tämän maailman viisaiden on vaikea alistua Jumalan viisauden alle, Jumalan evankeliumin alle.
Mutta Jeesus sanoi, minä, hän on voidellut minut julistamaan evankeliumia nöyrille. Nöyrille. Jeesus sanoi, että teidän täytyy tulla lasten kaltaisiksi. Siis kukaan ei voi tulla Jumalan valtakuntaan, eli hän ensin nöyry ja tulee lasten kaltaiseksi. Se lasten kaltaisten on Jumalan valtakunta. Ja meidän täytyy kuolla sille ihmisten viisaudelle, jotta me voidaan mennä tuonne ja julistaa evankeliumia. Meidän täytyy kuolla meidän lihalle, joka sanoo, että ristin saarna on hullutus. Amen. Meidän liha huutaa, sä oot hullu, jos sä meet tuonne kadulle ja kerrot niille Jeesuksesta. Mutta tiedätkö sä, henki on elämä. Halleluja. Ja me voidaan niin kuin hengen auktoriteetilla kuolettaa meidän lihan teot. Amen. Ja tiedätkö, niin kuin Paavali sanoi, voidaan sanoa yhdessä niin kuin Paavalin kanssa, että minun vanha ihmiseni on ristiinnaaduttu yhdessä Jeesuksen Kristuksen kanssa. Amen. Sanotaanko yhdessä? Minun vanha ihmiseni on ristiinnaulittu yhdessä Jeesuksen Kristuksen kanssa. Halleluja! Halleluja! Teekö kuollut ei valita? Kuollut ihminen ei valita. Joten jos sun lihas valittaa, niin sano vaan, että kuule, sut on ristiinnaulittu, sinä olet kuollut. Minä olen kuollut, minun vanha ihmiseni on kuollut yhdessä Jeesuksen Kristuksen kanssa. Ja minun uusi ihmiseni on noussut ylös kuolleista yhdessä Jeesuksen Kristuksen kanssa. Halleluja. Halleluja. Henki on altis, liha on heikko, mutta jos liha on kuollut, jos liha on ristillä, niin se ei valita. Kiitos Herralle. Amen. Joten meidän pitää valita joka päivä, että meidän liha kuuluu ristille. Halleluja. Meidän liha kuuluu ristille. Halleluja. Liha sotii henkeä vastaan ja henki lihaa vastaan. Mutta hengen avulla me kuoletamme lihan teot ja sanomme, että se kuuluu ristille. Kiitos Herralle. Ja tässä on vapaus. Tässä on Jumalan lasten vapaus. Halleluja. Ja tiedätkö, se ristin saarna hulutus, se saloma Jeesuksen Kristuksesta ristinnaulittuna, se on Jumalan voima pelastukseen. Halleluja. Tänä päivänä, vielä 2000 vuotta myöhemmin, se on Jumalan voima pelastukseen. Tiedätkö, se ei välttämättä kolahda tänään kaikille. Jokainen ihminen ei välttämättä tule uskoon tulla kadulle, mutta se, joka on kutsuttu, se, jonka Jumala on valinnut, hän syntyy tänään uudesti. Hän tulee syntymään tänään uudesti tuolla kadulla Jumalan voimasta. Jumalan voimasta. Sinun suusi kautta. Sinun suusi kautta. Sinun äänesi kautta. Sinun katseesi kautta. Sinun kohtaamisesi kautta. Jumalan voimasta. Hän voi pelastua tänään. Aamen. Annetaan Jumalalle mahdollisuus. Anna Jumalalle mahdollisuus käyttää sinua tänään. Älä alistu millekään pelon hengelle. Halleluja. Niin kuin tässä, mennään katsoa yksi toinen kohta tähän väliin. Halleluja. Mennään katsoa toi roomalaiskirje. Ja 6. luku ja jae vaikka 15 eteenpäin. Aloitetaan jo tuolta 11. Niin tekin pitäkää itsenne synnille kuolleina, mutta Jumalalle elävänä Kristuksessa Jeesuksessa. Älkää siis synti hallitko teidän kuolevaisessa ruumiissanne niin, että olette kuuliaiset sen himoille. Älkääkä antako jäseniänne vääryyden aseeksi synnille, vaan antakaa itsenne kuolleista eläviksi tulleina Jumalalle ja jäsenenne vanhurskauden aseeksi Jumalalle. Halleluja. Antakaa jäsenenne vanhurskauden aseiksi Jumalalle. Halleluja. Ja 16. Ettekö tiedä, että kenen palvelijaksi, ketä tottelemaan te antaudutte, sen palvelijoita te olette, jota te tottelette, joko synnin palvelijoita kuolemaksi tai kuuliaisuuden vanhurskaudeksi. Mutta kiitos Jumalalle, että te, jotka ennen olitte synnin palvelijoita, nyt olette tulleet sydämestänne kuuliaisiksi sille opinmuodolle, jonka johtoon te olette annetut. Ja että synnistä vapautettuina olette tulleet vanhurskauden
palvelijoiksi. Kiitos Herralle. Synnistä vapautettuina olette tulleet vanhurskauden palvelijoiksi. Mä saarasin tästä vähän tuolla Turussa. Terve vaan kaikille siellä kameran takana. Turussa. Ja mä saarnasin tästä meidän uudesta identiteetistä. Ja siitä, että meidän pitää niin kuin ymmärtää se, meidän täytyy niin kuin valita se meidän identiteetti. Ollaanko me syntisiä, armosta pelastettuja, vai ollaanko me Jumalan vanhurskaus Jeesuksessa Kristuksessa? Paavali sanoo ihan selkeästi, että meistä on kaikki entinen on mennyt ja uusi on sijalle tullut. Meidän vanha ihmisemme on kuollut ja haudattu, se on ristiinnaulittu ja se on kasteessa haudattu ja meidän uusi luomuksemme on noussut kuolleista. Ja se uusi luomus on täysin synnitön, pyhä, koska se on syntynyt Jumalan sanasta ja se on se Jumalan lapsi sinussa. Ja sitten tämä meidän sielu, mikä on myös osa sitä meidän iankaikkista luomusta, mikä menee taivaaseen. Tämä meidän sielu pyhitetään. Tämä meidän sielu pyhittyy. Mutta se ei enää ole minä. Tiedätkö, se vanha ihminen, jota me puhutaan myöskin lihasta, niin se meidän vanha identiteetti, se vielä elää siinä sielun alueella. Mutta sen pitää kuolla. Amen. Sen pitää kuolla ja sen pitää väistyä sen pyhän hengen elämän tieltä. Niin kuin Paavali sanoo, että elämän hengen laki on vapauttanut minut synnin ja kuoleman laista. Amen. Ja synnin ja kuoleman laki vaikuttaa vielä, jos sä annat sen vaikuttaa sun sielualueella, mutta se elämän hengen laki, mikä on sinä sun uusi luomus, kuka sinä olet Kristuksessa, se on vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Halleluja. Se on vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Ja siinä ilmestyksessä meidän tulisi elää joka päivä. Että keitä me olemme hänessä? Me olemme Jumalan vanhurskaus Jeesuksessa Kristuksessa. Ja ketä palvelemaan, mitä niin kuin kenen niin kuin hallittavaksi me antaudumme, niin sen palvelijoita me olemme. Jos me antaudumme synnin hallittavaksi, niin me palvelemme vihollista. Jos me antaudumme Jumalan vanhurskauden hallittaviksi, me palvelemme Jumalaa. Halleluja. Halleluja. Ja me saamme tänään antautua ja antaa itsemme, jäsenemme Jumalan hallittaviksi. Ja tietenkin se on se asema, missä meidän pitäisi elää joka päivä. Ei pelkästään kerran viikossa, kun tulet kirkkoon tai lähdet evankelioimaan kadulle, vaan jatkuvasti, niin joka päivä ristiinnaulitsemme lihamme, sanomme, että sinä kuulut ristille, minä olen uusi luomus, Jeesus Kristuksen, en enää elä minä, vaan Kristus minussa. Ja nyt, ja niin kuin, miten se menee se paikka, että niin Kristus sinut valaisee? Miten se menee? Heräjä sinä, joka nukut. Ja mitä se jatkuu? Niin Kristus sinut valaisee. Niin heräjä sinä, joka nukut, niin Kristus sinut valaisee. Oh, halleluja. Meidän pitää herätä siihen, keitä me olemme Jeesuksessa. Ja mitä me voimme tehdä hänen kauttaan. Halleluja. Mä luen tästä vielä tästä ensimmäinen kirja Korintolaisille 2. Niinpä kun minä tulin teidän tykönne, veljet, en tullut puheen loistolla, puheen tai viisauden loistolla teille Jumalan todistusta julistamaan, sillä minä olin päättänyt olla teidän tykönne tuntematta mitään muuta paitsi Jeesuksen Kristuksen ja hänet ristiinnaulittuna. Halleluja. Jeesus, elävä Jeesus, elävä Jeesus. Jeesus, tee mitä tahdot tänään, Herra. Anna meille ilmestys, Herra, tänään sun ristisvoimasta, Herra. Sun ristisvoimasta, Herra. Et sanama rististä on hullutus tälle maailmalle, mutta meille, jotka pelastumme, niin se on Jumalan voima, Herra. Halleluja.
Jeesus, auta meitä tänään julistamaan, Herra, sun ristin pelastusta, Herra. Herra, sinut ristiin naulittiin. Sinut ristiin naulittiin, Herra, sinua lyötiin, sinut haudattiin, Herra, meidän puolestamme, Herra, että meillä olisi ikuinen elämä, että meillä olisi iankaikkinen elämä sinun kauttasi, Herra Jeesus. Pyhä Henki, tule meidän, kirkasta meille Jeesus, Herra. Anna meidän, Herra, täyttyä tänään ilolla. Ilolla siitä, että meidän syntimme on haudattu. Herra, sinä olet maksanut hinnan, sinä kannoit, Herra, meidän syntivelkamme, Herra, ristillä. 2000 vuotta sitten, Herra, kaikki meidän syntimme on kannettu. Koko maailman kaikkeuden synnit, niin kuin Aatamista ja Eevasta, aivan niin kuin siihen saakka tulee, sinä tulet takaisin. Ne on kannettu, hinta on maksettu, velka on maksettu. Ja sinun ei tarvitse mitään muuta kuin tulla hänen eteensä ja pyytää anteeksi. Ja sinä saat armon. Oi Herra Jeesus, valaise meille itsesi tänään. Valaise meille ilosanoma, Herra. Ristin saarna on hullutus tälle maailmalle. Mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Meidän pitää uskoa siihen ristin saarnaan. Meidän pitää uskoa siihen, ketä me julistamme. Halluja. Kuinka elävä ristin saarna on sinulle, niin elävä se on sinun kauttasi. Halleluja. Mitä todellisempi ylösnoussut Jeesus Kristus on sinulle, sitä todellisempi hän elää sinun kauttasi. Halleluja. Halleluja. Mitä todellisempi, hän täytyy ensin ilmestyä meille. Tässä ei mitään niin kuin tekniikoita tarvita. Loppujen lopuksi tässä ei ole kysymys mistään tekniikosta, vaan tässä on kysymys ilmestyksestä. Tässä on kysymys Pyhästä Hengestä. Tässä on kysymys Jumalan voiman osoittamisesta tälle maailmalle. Ei tarvita hienoja saarnoja, viisauden sanoja. Meidän pitää osoittaa heille Herra Jeesus Kristus ristiinnaulittuna, kuolleena ja haudattuna ja sitten ylösnousemus. Halleluja. Ylösnousemus. Ylösnousemus. Sinun syntiesi hinta on maksettu ristillä. Sinun ei tarvitse mitään muuta kuin antautua hänelle tänään. Ottaa hänet vastaan, niin sinä pelastut. Mulla on semmoinen, että mä saarnaan nyt tänään jollekulle. Mä en tiedä, saadaanko mä itselleni tänään, mutta jollekin mä saarnaan tänään. Halleluja. Ristin saarna on hullutus, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Halleluja. Ja nyt on se hetki. Nyt on se hetki, ota vastaan Pyhä Henki. Ota vastaan Pyhä Henki. Ota vastaan Pyhä Henki. Jeesus. Jeesus. Herra, sinä tulit tähän maailmaan. Että me sinun kauttaisi uskoisimme. Ja uskon kautta pelastuisimme. Ja sinä, Herra, rukoilet, että emme rukoile ainoastaan heidän puolesta, vaan myös niiden, jotka heidän todistuksensa kautta uskovat. Herra, sinä olet rukoillut, sinä rukoilet siellä, Isän oikealla puolella, sinä rukoilet, Herra. Herra, tuhansien ja satojen tuhansien, ehkä jopa miljoonien suomalaisten puolesta, Herra, jotka sinä olet kutsunut, Herra, pelastukseesi. Ja sinä vedät heitä puoleesi tällä hetkellä. Ja sinä olet uskonut meille pelastuksen sanan ja pelastuksen viran, Herra. Ja saamme vaan, Herra, tänään antautua sinulle, Herra, ja virrata sinun Pyhässä Hengessäsi ja julistaa tälle maailmalle, että sinä elät vielä tänä päivänä. Halleluja. Sinä et ainoastaan kuollut, vaan sinä nousit kuolleista ja sinä elät tänä päivänä. Isän oikealla puolella, ja tulet noutamaan, Herra, meitä luoksesi viimeisenä päivänä. Halleluja. Ja nyt tule Pyhä Henki, niin kuin sinä lupasit, Herra. Niin kuin sinä lupasit ja profeetta Joelin kautta, Herra, että viimeisenä päivänä minä vuorotan henkeni kaiken lihan ylle. Ja heidän tyttärensä ja poikansa profetoivat, ja vanhuksensa unia näkevät, Herra.
Tule Pyhä Henki. Tule Pyhä Henki. Tule Herra Jeesus. Tule kuin suuri tuulispää. Täytä meitä, Herra, sun ilolla ja sun tulella. Kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman olla minun todistajani. Kuinka moni täällä haluaa nyt Pyhän Hengen voiman olla todistaja? Tule tänne eteen nyt. Halleluja. Aamen. Kiitos Herra. Jeesus, halleluja. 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 Kiitos Herra Jeesus. Halleluja. Oh, apa. Halleluja. Musta tuntuu, että me sulaudutaan suoraan tänne teidän joukkoon. Aamen. Herra on antanut joku semmoisen ihmeellisen armon, että kun me seistään luterilaisessa kirkossa, puhutaan kuin luterilaiset. Tiedättekö, me ollaan kuin luterilaisia helluntalaisille, mutta tää on Herran armoa. Aamen. Ja täällä musta tuntuu, että me virrataan siinä, mitä Herra on teille antanut. Halleluja. Mitä Herra on tähän taloon laskenut. Aamen. Aamen. Kyllä. Halleluja. Profeetallinen, tuli kruunu. Halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Sinä olet kirkkauden kuningas, kuninkaitten kuningas. Halleluja. Halleluja. Tämä on mitä tämä maa tarvitsee. Tulta. Amen. Tulta. Amen. Tulta on mitä Suomi tarvitsee. Halleluja. Ja tämän tulen pitää saada roihuta suuresti, vapaasti. Sen pitää saada levitä kaikkialle, mihin me mennään. Halleluja. Meidän täytyy olla täynnä Jumalan tulta. Täynnä hänen tulta. Halleluja. Johannes Kastaja sanoi, että minä kastan teidät vedellä parannukseen, mutta minun jälkeeni tulee hän, joka kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Amen. Halleluja. Jeesus yhä tänä päivänä kastaa pyhällä hengellä ja tulella. Halleluja. Ja se on se voima, joka saa seurakuntaan liikkeelle. Amen. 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 Ei mikään muu kuin Jumalan tuli. Kun Jumalan tuli tulee sun päälle, sä et voi enää istua paikoillas. Amen. Kun Jumalan tuli tulee, sä saat näyn ikuisuudesta ja sieluista. Halleluja. Se on Jumalan tulen tehtävä. On nostaa ja lähettää seurakuntansa. Halleluja. Tekemään hänen tekoja. Halleluja. Julistamaan evankeliumia. Halleluja. Oletko valmis? Amen. Tuli on täällä. Yes. Oletko sinä valmis? Yes. Halleluja. Amen. Halleluja. Halleluja. Tiedätkö, moni teistä ei tule tunnistamaan itseänsä. Halleluja. Jumala tulee niin muuttamaan sinut. Tämä tuli, joka tulee lisääntyä sun elämässä, tulee niin muuttamaan sinut, että sä et tule kohta enää tunnistamaan itseäsi. Sä nouset eräänä päivänä ylös ja katsot peilistä ja ihmettelet, kuka toi on? Kuka toi henkilö tuolla on? Halleluja. Halleluja. Susta tulee kuin toinen nainen, kuin toinen mies. Halleluja. Se on Jumalan tulen työ meissä. Halleluja. Hän tekee seurakunnastaan rohkean kuin leijona. Amen. Juudan leijona saa ärjyä meidän kautta. Halleluja. Halleluja. Mä haluan vahvistaa tämän sanan, minkä Päivi antoi. Että seurakunta ei ole julistanut evankeliumia. Usko tulee kuulemisesta ja Jumalan sanan kautta. Ja minkä takia meillä on eduskunta tänä päivänä, jossa on sukupolvi, joka ei tunnista Jumalan sanaa, on sen takia, että he ei ole kuulleet evankeliumia. Mm. He ei ole kuulleet evankeliumia, koska evankeliumin julistaminen tuo Jumalan pelon. Ja sen takia Jumalan pelko on kadonnut meidän eduskunnasta. Mutta miten me saadaan se jälleen sinne? Evankeliumin julistamisen ja tulen kautta. Halleluja. Ei ole mitään muuta tietä. Ei ole mitään muuta tietä kuin julistaa evankeliumia tälle maalle. Halleluja. Halleluja. Tiedättekö, evankeliumi on yksinkertainen asia. Lapsikin voi ymmärtää evankeliumia. Kun mennään kohtaan ihmisiä tuonne kadulle, niin meidän ei tarvitse käyttää heitä koko raamattukoulun läpi. Amen. Meidän ei tarvitse aloittaa sieltä Noan arkista ja Abrahamista ja näistä ja viedä heitä niin kuin koko raamattua läpi, että he tulisivat uskoon. Ei. Roomalaiskirja sanoi, että jokainen, joka huutaa avuksi, Herran nimeä pelastuu. Halleluja. Halleluja. Ja se on, mitä meidän tulee julistaa tälle kansalle, on, että huutakaa Herran nimeä. Ja heidän täytyy ymmärtää, mikä evankeliumi on. Amen. Amen. Ja se on yksinkertainen asia. Halleluja. Ja tiedätkö, sielujen voittaminen on intohimo.
Amen. Se ei ole ohjelma. Se on se tuli siellä sun sisällä, että sä et voi olla puhumatta. Amen. Matteus 4:19 sanoo, Jeesus sanoo, seuraa minua, niin minä teen teistä ihmisten kalastaja. Jos sä oot joskus miettinyt, että mitä Herra sä haluat, mitä sä oot kutsunut mua tekemään? Moni miettii, Herra, ootko sä kutsunut mut pastoriksi, ootko sä kutsunut mut opettajaksi, profeetaksi, mikä Herra on mun kutsumus? Jeesus sanoo, seuraa minua, niin minä teen sinusta ihmisten kalastajan. Amen. Se on ensimmäinen asia, mitä Herra tekee sinusta, kun sä seuraat häntä. Mitä lähemmäksi sä tulet Jeesusta, sen enemmän sä tulet rakastamaan sieluja. Halleluja. Se on jokaisen meidän uskovan tehtävä, on olla sielujen voittaja. Amen. Se on meidän ensimmäinen kutsumus. Ja sen jälkeen kiitos Herralle 5-tahoisesta palvelutyöstä. Amen. Joka on hukassa Suomessa. Mutta kiitos Herralle, että hän nostaa tämmöisiä palvelutyötä kuin Päivi Heikkilän tämä King's House-palvelutyö. Kiitos Jumalalle siitä, että hän herättää. Hän asettaa uudelleen paikoilleen nämä virat. Amen. Amen. Tiedätkö, että se uusi luomus sinussa, josta Heimo tässä puhuu, josta meidän täytyy saada ilmestys, se uusi luomus sinussa on sielujen voittaja. Amen. Kuka voi sanoa aamen? Aamen. Mutta se meidän liha täytyy pysyä siellä ristillä. Amen. Amen. Ja meidän täytyy totella sitä meidän uuden luomuksen ääntä, joka puhuu samaa kuin Raamattu. Amen. Menkää kaikkeen maailmaan. Julistakaa evankeliumia. Halleluja. Jeesus tuli etsimään ja pelastamaan sen, mikä on kadonnut. Samalla tavalla meidän tulisi olla etsimässä ja pelastamassa sitä, mikä on kadonnut. Halleluja. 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 Mihinkästä meillä oli aikaa? Puoleen asti. Varmaan tässä työkautta. Joo. Halleluja. Tänään on pelastuksen päivä. Joo. Ja meidän tulee julistaa evankeliumia sopivalla ja sopimattomalla hetkellä. Ja kaikille luoduille. Amen. Tämä on yksinkertaista. Markus 16:15 sanoo, menkää kaikkeen maailmaan ja julistakaa evankeliumia kaikille luoduille. Sun ei tarvitse kysyä, kun sä tuolla meet ihmisten joukossa, tulisiko mun tälle ihmiselle julistaa tai tälle ihmiselle, vaan kaikille. Amen. Se on meidän tehtävä seurakuntana, on olla se suola, on vapauttaa se Jumalan voima, missä ikinä me ollaan. Ja jokaisen tulee saada kuulla. Jokaisen tulee saada kuulla evankeliumi. Ja voi olla, että se ihminen on saanut kuulla evankeliumi monta kertaa. Ja sä oot se viimeinen ihminen. Se viimeinen kerta, kun hän tarvitsee saada kuulla evankeliumi, hän on valmis ottaa vastaan Jeesuksen. Tai sit voi olla, että se evankeliumi täytyy vielä monta kertaa kuulua sen ihmisen korvissa, mutta sä saat olla kylvämässä sen sana, joka toinen niittää. Amen. Amen. Joku toinen tulee niittämään tämän ihmisen, mutta sä saat olla kylvämässä evankeliumia. Ei ole koskaan turhaa julistaa evankeliumia. Koska se sana, jonka Jumala lähettää sun kautta, ei tyhjänä palaja. Ja mä haluan sanoa tän, että se seurakunta, joka laittaa sielut ensimmäiselle sijalle, niin siltä seurakunnalta ei mitään tule puuttumaan. Miten mä voin olla varma tästä? Sen takia, että tämä on Jumalan pyhän hengen palvelutyö. Tämä on Jumalan sydämen lyönti. On olla siellä, missä on kadotetut. On olla pelastamassa ja etsimässä. Pyhä henki yhä meidän kautta etsii ja pelastaa sen, mikä on kadonnut. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Tee se valinta sun omassa henkilökohtaisessa elämässä. Että sä laitat sielut ensimmäiselle sijalle. Ja kato, mitä sun elämässä alkaa tapahtua. Halleluja. Halleluja. Evankeliumin julistaminen on yliluonnollinen työ ja tehtävä, johon Jumala antaa varustuksen. Halleluja. Mä tuun kohta käymään läpi yksinkertaisen työkalun,
Koska tiedätkö, kun meet kalastamaan, niin on vaikea kalastaa paljain käsin. Amen. Ainakin kun mä menen kalastamaan, mä haluan ongen tai mä haluan verkon. Mä haluan jonkun välineen, että mä voin varmasti olla tehokas siellä kalastamistyössä. Amen. Samalla tavalla, kun me lähdetään evankelioimaan, meillä on hyvä, että meillä on joku työkalu. Ja me tullaan ihan kohta esittelemään tämmönen yksinkertainen työkalu. Sun ei tarvi osata sitä ulkoa. Sä voit yksinkertaisesti lukea tämän ihmisille. Ja tämä työkalu on semmoinen, että me ollaan Heimon kanssa saatu johtaa henkilökohtaisesti tuhansia ihmisiä Jeesukselle kadulla. Euroopassa ja Yhdysvalloissa ja missä ikinä. Ja paljon ollaan tehty tätä Suomessa, joten miksi se toimii? Sen takia, että siinä on evankeliumi. Ja evankeliumi on Jumalan voiman pelastuksia. Katsotaan vielä muutama paikka ja sitten mä haluan hetken puhua ihmispelosta. Mutta käännä mun kanssa ensin roomalaiskirje 1.16. Halleluja. Moni tietääkin tämän paikan. Sillä minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima itse kullekin uskovalle pelastukseksi. Juutalaiselle ensin, sitten myös kreikkalaiselle. Halleluja. Halleluja. Sitten käännä mukaan sanalaskut 29 ja 25. Siellä sanotaan näin. Ihmispelko panee paulan, mutta Herran luottavainen on turvattu. Ja sitten toinen Timoteuskirja 1. Halleluja. Toinen Timoteuskirja 1, jakeet 7-8. Sillä Jumala ei ole antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman ja rakkauden ja raittiuden hengen. Älä siis häpeä todistusta Herrastamme, äläkä minua, hänen vankiaan, vaan kärsi yhdessä minun kanssani vaivaa evankeliumin tähden, sen mukaan kuin Jumala antaa voimaa. Amen. Ihmispelko on henki. Amen. Se on henkivalta. Se on palvelija helvetistä lähetetty sitomaan seurakunta. Mä sanon se uudestaan. Ihmispelko on palvelija helvetistä lähetetty sitomaan Jumalan seurakunta. Amen. Amen. Mutta me luettiin juuri, että Jumala ei ole antanut meille pelkuruuden henkeä. Amen. Vaan hän on antanut meille voiman, rakkauden ja raittiuden hengen. Halleluja. Amen. Joten meidän ei saa antautua pelon hengelle. Meidän ei saa notkistaa meidän polvea sen hengen edessä, joka sanoo, että et sä pysty tähän. Ei susta ole tähän. Et sinä uskalla. Mitä noi ajattelee sinusta? Se on pelon hengen ääni. Halleluja. Auttaako tää jotakuta? Amen. Pelon henki on sun vihollinen. Amen. Me lähdetään julistamaan evankeliumia. Meidän täytyy saada voitto siitä henkivallasta. Miten me saadaan, koska se on suurin syy, miksi ihmiset ei julista evankeliumia. Me ollaan paljon Suomessa käyty eri seurakunnissa. Herra on lähettänyt meitä pohjoiseen. Me oltiin nyt syksyllä Suomen pohjoisimmassa kaupungissa, Kemijärvi. Se ei ole pohjoisin paikkakunta, mutta kaupunki. Ja sitten Suomen eteläisimmässä kaupungissa Hangossa. Mitä Herra tekee? Kaikkialla hän on nostamassa näitä sielujen voittoja. Me ollaan nähty se, että se suurin syy, miksi ihmiset ei ole julistanut evankeliumia, on se, että heillä on ihmispelko. Ja meidän täytyy saada seurakuntana Suomessa voitto tästä asiasta. Miten me murretaan pelon henki? Pelon vastakohta on usko. Amen. Ja usko perustuu aina Jumalan sanalle. Joten kun Jumalan sana sanoo, että vanhurskas on rohkea kuin leijona, niin meidän tulee uskoa enemmän Jumalan sanaa ja Jumalan mielipidettä meistä, kuin mikä meidän oma mielipide on. Amen. Nyt jos sun mielipide itsestäsi on, että sä olet arka, tai että sä et pysty tähän,
niin alista se Jumalan sanan alle, joka sanoo, että vanhurskas on rohkea kuin leijona. Amen? Amen. Joten kun sä katsot itseäsi peiliin joka aamu, niin sä voit sanoa, että kiitos Herralle siitä, että minä olen rohkea. Minä olen vanhurskas ja sen takia rohkea tänään. Amen. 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 Halleluja. Ja tiedätkö, tämä on oikeaa nöyryyttä. Oikea nöyryys on olla samaa mieltä Jumalan sanasta itsestäsi kuin mitä Jumalan sana on. Mm. Amen. Ylpeys on sitä, että sä asetat sun oman mielipiteen Jumalan sanan yläpuolelle ja sanot, että kyllä ne muut uskovat on rohkeita, mutta minä olen arka. Se on ylpeyttä, koska silloin sä sanot, että Herra ei voi. Herra niin kuin, ei voi ikään kuin auttaa mua. Se ei ole totta. Totuus on se, että Jumala on tehnyt sinusta rohkean. Kun sä oot hänen sanan kanssa samaa mieltä, kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Kaikki Halleluja. Minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Amen. Halleluja. Kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Halleluja.